Nyt multa pyydettiin vähän näkökulmia siihen, että millä tavalla nämä uudet lukutaidot, joista teillä tänään nyt sitten on näitä käytännöllisempiäkin työpajoja, niin millä tavalla ne nyt liittyy siihen, mitä tulevaisuudessa meidän oppilailta, meidän opiskelijoilta, meidän lapsilta ja myös meiltä odotetaan. Eli mä aloitan sillä. Vähän katson, että miten tämän hankkeen, uudet lukutaidot hankkeen sisällöt ja kuvaukset sopii siihen, mitä tällä hetkellä ajatellaan tulevaisuudesta. Ja sitten mä heitän sen jälkeen kolme mulle tärkeää ajatusta tulevaisuudesta ja opettamisesta siellä. Näitä ajatuksia olisi voinut poimia hyvinkin erilaisia, mutta otin nyt ne kolme, jotka koen tällä hetkellä kaikkein tärkeimmiksi. Mutta aloitetaan tällä tulevaisuudella. Eli mä kysyn nyt sitten, ja varmaan tämä kysymys on meidän kaikkien huulilla ja mielissä, että niin, että kohti millaista tulevaisuutta? Ja minusta karjalainen tutkimuskumppaneineen tässä ihan taannoin kirjoitti hyvin. Eli he kirjoittivat näin, että usein toistetun sanonnan mukaan valmistamme oppilaita töihin, joita ei vielä ole, käyttämään teknologioita, joita ei ole vielä keksitty, ratkaisemaan ongelmia, joiden emme vielä edes tiedä olevan ongelmia. Ja tämähän on kaiken lähtökohta. Ja tämän takia se tulevaisuuden miettiminen on itselleni ainakin jossain määrin hämmentävää ja jossain määrin jopa joskus ahdistavaa. Mutta eipä hätää. Tulevaisuuden tutkijatkin, jotka ovat niillä töin, ovat todenneet useissa yhteyksissä. Esimerkiksi meillä on Turun yliopistossa tulevaisuuden tutkimuksen oma yksikkönsä. Ja sieltä tutkijat ovat meitä viisasti rauhoittaneet ja opastaneet, että mahdollisia tulevaisuuksia on monia. Ja näitä tulevaisuuksia on hyvin erityyppisiä. Me voidaan rakentaa erityyppisiä skenaarioita, tulevaisuuksia, jotka ovat mielettömiä, jotka on tosi vaikeita edes kuvitella, tulevaisuuksia, jotka ovat mahdollisia ja uskottavia, joihin me tämänhetkisen elämämme perusteella pystymme jotenkin uskomaan. Sitten on lähtökohtaisia tulevaisuuksia, niitä kutsutaan tyyliin same old, eli sama toistuu. Tämä sama tilanne toistuu seuraavan 20-30 vuotta. Ja sitten on erikseen tämmöinen toivottava tulevaisuustyyppi tai tulevaisuusskenaario. Eli tässä kohtaa niin kun mehän ei voida ennakoida sitä, eikä meidän koulutuksen suunnittelu voi perustua siihen, mikä on mieletöntä. Et kyllähän nämä poliittiset linjaukset, opetussuunnitelmat ja muut suunnitelmat perustuu pitkälle siihen, mitä me pystymme ajattelemaan mahdollisena. Ja sen takia nämä seuraavat tulevaisuustaitojen hahmotelmat, jotka liikkuvat tällä hetkellä kasvatuksen ja koulutuksen kentällä, niin ne on juuri näitä mahdollisia ja aika uskottavia tulevaisuuksia, joihin me olemme sitten rakentaneet osaamiskuvauksia. Tämä vaan niin kuin tämmöisenä pohjustuksena sille, että me emme voi ennustaa tulevaisuutta, koska sitä ei vielä ole. Niin kuin hyvin nyt tässä kuukauden sisällä on nähty myös maailmanpoliittisessa tilanteessa, joka varmasti aika monelle meistä on sitten kuitenkin tullut yllättävänä asiana. Ja mä aloitan tämmöisellä, mulla on muuten yhteensä 7 diaa, että sen hirveämpää diaesitys mylläkkää tässä ei ole tulossa. Mutta mä aloitan Sitran 2020 julkaisemalla Megatrendit koronan valossa kuviolla, johon he ovat koonneet asiantuntijoiden näkemykset siitä, mitä tulevaisuus näyttää, mitä se meiltä edellyttää. Ja minusta tässä on oikeastaan nämä 4 päälohkoa, niin ne kyllä ovat
hyvin relevantteja tässäkin maailmanpoliittisessa tilanteessa, jossa maailmalla tapahtuu hyvinkin ikäviä asioita. Mutta jos tästä lähdetään liikkeelle ja katsotaan nopeasti nämä päälohkot, koska nämä on relevantteja myös näille meidän uusille lukutaidoille ja siihen, mitä tulevaisuuden taidoilta tällä hetkellä, miten ne ymmärretään meillä ja maailmalla. No, oikea ylälohko kohdistuu siihen, että verkostomainen valta voimistuu. Ja silloin tuolla ylälaatikossa, sen lohkon yläpuolella, olen kirjoittanut sen kysymyksen, jota meitä kasvattajiakin liikuttaa ja koskee. Eli miten me siis uudistamme demokratiaa osallistavammaksi? Sitten mennään tuonne oikeaan alalohkoon, jossa megatrendinä, eli tämmöisenä globaalina, myös Suomeen liittyvänä trendinä, josta asiantuntijat ovat aika lailla konsensuksessa, on se, että teknologia sulautuu kaikkeen. Ja niinpä Sitran ja monen muunkin asiantuntijoiden mukaan meidän täytyy kysyä, että millä ehdoilla me otamme teknologian käyttöön. Ja tämä on minusta myös uusien lukutaitojen ihan keskiössä, koska näihin uusiin lukutaitoihin liittyy vahvasti uuden teknologian, digitaalisen teknologian käyttöönotto. Sitten vasemmalle alalohkoon, jossa kysymyksenä on talouden uudelleen suuntaaminen, talous etsii suuntaa, ja sehän on hyvinkin akuuttia jo tällä hetkellä. Ja silloin kysymyksenä on, miten päivitämme talouden korjaavaksi ja uusintavaksi. Sitten mennään vasempaan ylälohkoon, ja tämä on varmasti meille kaikille tuttu trendi, josta on puhuttu ja puhutaan koko ajan, eli väestö ikääntyy. Ja sitten väestö myös monimuotoistuu, turvapaikanhakijoita, maahanmuuttajia, sitä tarkoitetaan tässä monimuotoistumisella. Ja silloin se aivan kriittinen kysymys on se, miten vähennämme eriarvoisuutta ja lisäämme luottamusta. Eli jos näistä neljästä megatrendistä on Suomessa ja myös kansainvälisesti aikamoista konsensusta, niin sitten voidaan seuraavaksi siirtyä katsomaan sitä, että miten näitä megatrendejä ajatellaan nyt sitten siitä lähtökohdasta, että minkälaista osaamista meidän oppilaat, opiskelijat, lapset tarvitsevat tulevaisuudessa. Ja tähän kohtaan mä oon koonnut teille esimerkkinä näistä tulevaisuustaidoista kolme esimerkkiä erilaisista ohjaavista asiakirjoista. Ja käydään ne ihan pian läpi. Ja toki olisin voinut kerätä muunkinlaisia esimerkkejä, mutta otin nyt nämä kolme melko lailla vaikuttavaa esimerkkiä. Ja nyt jos katsotaan näitä sisältöjä, mitä tulevaisuustaidoiksi tällä hetkellä ymmärretään, ja tulevaisuustaidoista, niin kuin ehkä olette huomannutkin, niin käytetään monenlaisia muitakin nimiä. Käytetään esimerkiksi avaintaitojen nimiä, käytetään 21. vuosisadan taitoja, 21st century skills. Olen nähnyt jossain jopa pärjäämistaitojen käsitteen, ynnä muuta. Mutta kaiken kaikkiaan viitataan niihin taitoihin, joita meidän opetuksessamme ja ohjauksessa olevat tarvitsevat, ja myös me. Vasemmalta, jos lähtee liikkeelle, niin EU-neuvosto muutama vuosi sitten 2018 antoi suosituksen jäsenvaltioilleen elinikäisen oppimisen avaintaidoista, eli key competencies. Ja niitä on siinä aikamoinen joukko, taitaa olla 8 tässä vasemmassa lohkossa. Ja mä oon täältä nyt sitten keltaisella highlightannut, korostanut niitä taitoja, jotka selkeimmin nyt liittyy uudet lukutaidot ohjelmaan, jota OKM tässä toteuttaa ja johon tämäkin tilaisuus liittyy. Ja siellä on varmasti teille tuttuja lukutaidon, monikielitaidon, ja tässä siis ei viitata monilukutaitoon, vaan ihan monikielitaitoon, eli erilaisten kielien hallintaan. Sitten on matematiikka, luonnontieteet, insinööritieteet. Sitten tulee ne digitaalitaidot, ja tässä EU-neuvoston suosituksessa
Medialukutaito ja ohjelmointi on osana digitaalitaitoja. Sitten meillä on henkilökohtaiset ja sosiaaliset ja oppimistaidot, kansalaistaidot, yrittäjyystaidot ja kulttuuritietoisuuteen liittyvät taidot. No, sitten jos mennään tutkimusmaailmaan ja millaisiin linjauksiin siellä on päädytty, niin päästään tähän keskelle. Eli käytössä oleva tosi paljon käytetty 21 vuosisadan taidot viitekehys tutkimusryhmältä ja hankkeelta on sitten jaotellut näitä taitoja 4 erilaiseen kategoriaan. Ja ne on tapa ajatella, tapa tehdä työtä ja sitten on työvälineiden hallinta ja sitten kansalaisena maailmassa eläminen. Ja täältäkin selvästi tähän uudet lukutaitoihin liittyy nämä keskeiset sisällöt, kuin ajattelu, ongelmanratkaisu, oppimaan oppiminen, informaation lukutaito, johon medialukutaito hyvin sujahtaa sisään yhtenä alalajina, ja sitten TVT-taidot. Ja nyt päästään sitten tästä keskeltä vielä katsomaan linjaa tuonne. Esimerkkinä nyt tähän otin POPSin, perusopetuksen valtakunnallisen opetussuunnitelman, ja siellähän nämä samat keskeiset tulevaisuustaidot näkyvät täällä laaja-alaisen osaamisen ryhmissä. Ja meillä on toistuu jälleen ajattelu, oppimaan, oppiminen, monilukutaito. Ja medialukutaitohan on osa monilukutaitoa. Kaikki monilukutaito ei ole medialukutaitoa. Et sen tyyppinen hierarkia voidaan siellä nähdä. Ja sitten on tieto- ja viestintäteknologinen osaaminen. Eli mä sanoisin nyt niin kuin myöskin tutustuttuani tähän uudet lukutaidot kuvauksiin siellä web-sivuilla. Ja olen saanut myös seurata tätä hanketta tämän hankkeen ohjausryhmän jäsenenä. Niin sanoisin, että tässä hankkeessa ollaan ihan näiden ydinsisältöjen äärellä, tulevaisuustaitojen sisältöjen äärellä. Ja täytyy vielä sanoa se, että myönteisesti täytyy sanoa hankkeesta se, että olen siellä ohjausryhmässä päässyt myös näkemään, että tässä on oikeasti yritystä ja onnistumistakin osallistaa erilaisia toimijoita tähän hankkeeseen. Myös meitä tutkijoita, käytännön toimijoita, kehittäjiä ja hallinnossa työskenteleviä. Et siitä iso kiitos kyllä tälle hankkeelle. No sitten mä otan tähän seuraavaksi ne 3 asiaa, joita mä haluaisin tutkimuksen tekijänä ja opettajien kouluttajina ja myöskin vanhempana korostaa. Eli mitä 3 asiaa, mitkä on minun mielestä tosi tärkeitä, kun mennään kohti sitä tulevaisuutta näissä uusissa lukutaidoissa. Ensinnäkin mä näen sen opettajien joukkuepelin aivan kriittisenä. Kohta selitän miksi. Sitten näen tietysti yliopistotoimijana kriittisen suhtautumisen teknologiaan aivan älyttömän tärkeänä. Ja sitten 3. kysymys, joka mua on alkanut viime aikoina erityisesti mietityttämään, on se, että toisinaan näkee merkkejä siitä, että opettajia saatetaan kohtuuttomasti vastuullistaa näistä lukutaidoista, kun täytyy myös miettiä, kenen muiden yhteiskunnallisten toimijoiden kentälle ne osuu. Eli mun väite on se, että pitää koko ajan pitää nähdä se metsä niiltä puilta, eli se kokonaistilanne. Et tämä ei ole pelkästään opettajien vastuulla. Mutta kerron näistä nyt sitten vähän tarkemmin yksi kerrallaan. Ja otetaan ensin tuo joukkuepeliväite. Eli se jossain määrin hieman saattaa jopa johtaa harhaan, kun uusista lukutaidoista ja myöskin esimerkiksi opetussuunnitelmassa monilukutaidosta puhutaan laaja-alaisena osaamisena. Ja mä väitän, että se voi sillä tavalla johtaa hieman harhaan, koska se on laaja-alainen taito, mutta se ei suinkaan ole geneerinen taito.
Eli se, että on medialukutaitoinen esimerkiksi tai TVT-taitoinen jossakin yhdessä tiedon alueessa, niin ei välttämättä tarkoita, että on sitä muilla tiedon alueilla. Ja muissa konteksteissa, muissa maantieteellisissä, kulttuurisissa ja niin poispäin. Eli väitän, että nämä uudet lukutaidot, puhutaan nyt sitten TVT-osaamisesta tai medialukutaidosta, ohjelmointiosaamisesta, niin ne on vahvasti kontekstia oppiainesidonnaisia. Ja siksipä juuri kunkin oppiaineen opettaja on se paras asiantuntija sen oppiaineen tai oppiaineyhdistelmien medialukutaidon opetuksessa. Toinen asia, mikä huutaa tätä joukkuepeliä, on se, että nämä medialukutaidon osa-alueet on todella paljon lisääntyneet jo ihan minunkin työurani 20 vuoden aikana. Ja minulla on tässä oikealla kuva kahdesta medialukutaidon kansainvälisestä ensyklopediasta, jotka on meidän tutkijoiden raamattuja. Mutta niin kuin kuvaavaa on se, että näitä ensyklopedioita, niin jotta niillä saadaan kuvattua tämän päivän medialukutaitoja ja niihin liittyvää tutkimusta, niin niitä on tuossakin ensyklopediassa kaksi erillistä opusta, yhteensä 1000 sivua. Ja se tarkoittaa sitä, että medialukutaidon kokonaiskäsitteessä on alettu erottaa erilaisia osa-alueita. Kun aikaisemmin meillä oli mainosten lukutaito, uutisten lukutaito, niin kuin semmoisia, ja vaikka sanotaanpa vaikka elokuvan lukutaito tämmöisinä peruskategorioina, niin nyt tämä määrä on todella kasvanut. Ja näitä medialukutaidon osa-alueita on esimerkiksi pelilukutaito, myös ohjelmointiosaaminen nähdään meidän tutkijoiden piirissä osana medialukutaitoa. Puhutaan myös robottien lukutaidosta uutena käsitteenä, terveyttä koskevan tiedon medialukutaito ja sitten vielä sosiaalisen median lukutaito. Ja niin kuin huomaatte, osa näistä käsitteistä on syntynyt siten, että on eritelty erilaisia medioita, vaikka somea ja siihen ja pelejä ja niihin liittyviä lukutaitoja. Ja osa näistä syntyy siitä, että eri sisältöihin liittyy erilaisia lukutaitoja, esimerkiksi terveyttä koskeviin sisältöihin. Ja tämä kenttä on todella monimuotoistunut, ja siitä siis se johtaa siihen, että yksittäinen opettaja ei käsitykseni mukaan mitenkään ehdi, saati pysty kaikkeen, eikä häneltä voi sitä odottaakaan. Ja näin ollen näkisin, että se työnjako ja yhteistyö koulussa ja koulujen välissä on se avaintekijä. En näe, että jokaisen opettajan pitäisi joka ikisellä alueella, ja niitähän tulee koko ajan lisää, olla osaava ja sen lisäksi osata vielä se oma oppiaineensa, vaan se kysymys on se, että miten me saadaan sen oppijan polulle, kun se menee läpi meidän koulutusväylän, on se sitten peruskoulu, esiopetus, lukio, mikä se sitten on, perusopetus tässä tapauksessa, niin miten sille kokonaispolulle saadaan riittävästi eri vaikkapa medialukutaidon tai ohjelmoinnin osa-alueita? Miten saadaan opettajien erilaiset osaamiset ja innostus yhteiseen käyttöön? Eli jos nyt opettajia on, jotka on innostuneita jostain tietystä mediasta ja siihen liittyvästä lukutaidosta, niin ne on kultaakin kalliimpia sitten koko yhteisölle. Ja silloin osaamisen johtamisen näkökulmasta se työnjako ja opettajien allokointi, kuka tekee mitäkin oppijan kokonaispolulla, on tosi tärkeää. Ja sitten koulun näkökulmasta juuri se, että millaista kokonaisosaamista meillä on, ja onko jotakin osaamista tiettyyn osa-alueeseen liittyen, jota me tarvitsemme ja mistä me saamme sen. Eli tätä sillä joukkuepelillä tarkoitan. Toinen asia on se, että luova, mutta kriittinen asennoituminen teknologiaan sekä TVT-sisällöissä, medialukutaidossa että ohjelmoinnissa on se ydinasia. Eli koko ajan, niin kuin tuossa sinisellä olevalla nuolella lukee, niin pohdinnassa teknologian osalta tulisi olla
oppijoiden kanssa niiden mahdollisuudet, niiden rajoitukset, niiden vaikutukset ja niiden riskit. Tuossa alussa esitellyissä megatrendeissähän yksi oli, että teknologia sulautuu kaikkeen, mutta kyllä se kysymys tulee olla, millä ehdoilla ja miten me kehitämme ja käyttöönotamme eettisesti teknologiaa, esimerkiksi ikäihmisten hoivarobotiikkaa yhtenä esimerkkinä, johon me ollaan tässä viime aikoina kohdistettu tutkimusta. Ja on hyvä myös aina kysyä, jos käyttöönotamme. Teknologia ei ole luonnonvoima, joka tulee, vyöryy rannoillemme ilman, että meillä on siihen päätäntävaltaa. Ja sitten tietysti se on minusta hauska ajatus ajatella, että nyt meidän kouluissa on tällä hetkellä siellä istuu ja tekee töitä ja opiskelee tulevaisuuden robottien suunnittelijoita ja ohjelmoijia. Ehkä niitä ohjelmoijia, jotka sitten tekee niitä robotteja, jotka saattavat meidän koteihin tulla kunnallisen kotipalvelun myötä. Tuossa oikealla yksi kuva Zora-robotista. Ja tämä tietysti kytkee meidän sukupolven, mä olen siis vanhempaa sukupolvea, niin se kytkee meidät myöskin tähän uuteen sukupolven välisen suhteen näkökulmasta. Jos ajatellaan nyt robotiikkaa, niin tässä meidän 2020-luvun taitteessa hoivarobotiikkaa viedään sairaaloihin, palvelutaloihin, koteihin. Hoivaroboteilla pyritään tukemaan ja helpottamaan ikäihmisten päivittäistä arkea, esimerkiksi siivoamista, syömistä, pukeutumista, peseytymistä, sosiaalista kanssakäymistä, viihtymistä ja lääkkeidenottoa. No, kotona asumisen tueksi sopivaa robotiikkaa on toistaiseksi saatavilla hyvin vähän, mutta meidän kouluissa tällä hetkellä istuu niitä oppilaita, jotka tulevat tekemään sitä tulevaisuudessa. Mutta aina se kriittisyys tietysti mukana. Ja sitten päätän tähän kolmanteen asiaan, johon on tärkeää kiinnittää huomiota minusta, kun tulevaisuuteen mennään uusilla lukutaidoilla. Asia, jota on terveydenhuollon, sosiaali- ja terveydenhuollon parissa, josta on paljonkin keskusteltu. Eli opettajia ei myöskään tule kohtuuttomasti vastuullistaa. Olipa vaikea sanayhdistelmä. Tarkoittaa sillä sitä, että esimerkiksi nyt kun medialukutaidon ja TVT-taitojen, miksei myös robotiikan saralla, kovasti on keskusteltu näistä terveyttä haittaavista, turvallisuutta haittaavista, hyvinvointia haittaavista sovelluksista, sisällöistä ja käytöstä median osalta, niin täytyy aina muistaa se, että opettajat on kuitenkin vain osavastuussa näiden uhkien, vaikkapa disinformaation, vaikutusten torjunnassa ja turvallisen median käytön edistämisessä. Ja tässä kokonaisuudessa niin muita vastuullisia yhteiskunnallisia toimijoita on paljon. Lainsäätäjät, miten mediaa säädellään, ja päättäjät, millaisia poliittisia linjauksia tehdään. Mediakasvattajia on Suomessa paljon, koulu, koti, kirjastot, nuorisotyö, järjestökenttä on Suomessa poikkeuksellisen vahva ja lisäksi yritykset. Lisäksi sitten voidaan ajatella, että teknologioiden ja alustojen suunnittelijat, erilaisten mediasovellusten ja alustojen suunnittelijat, ovat myös vastuussa siitä, että lapsille ja nuorille suunnitellaan turvallista. Eli suunnittelussa jo mietitään niitä turvallisuustekijöitä, eli puhutaan tällaisesta safety by design -ajatuksesta. Ja toki myös mediatoimijoilla on itsesäätelyn vastuu ja velvollisuus. Joten me opettajat ei olla tässä yksin tässä medialukutaitojen ja TVT-taitojen haasteen edessä, vaan pitää myös miettiä, että koko yhteiskunta pitää rakentua sellaiseksi, että meidänkin on helppo tehdä sitä työtä ja lasten ja nuorten on helppo siinä elää.